Mitäs sinä, Jyrki, taas tiedät äiti ammasta? No, hänhän on se halaava guru, joka on käynyt Suomessakin useita kertoja. No, kyllä vaan, mutta Intiassa hänet tunnetaan myös suuren luokan hyvän tekijänä ja vaikuttajana. Viime viikon 60-vuotispäivillekin kerääntyi jopa 500 000 kannattajaa. Ja heistä oli paljon ulkomaalaisia, mukana tietysti myös suomalaisia. Toimittaja Riikka Kämppi otti selvää, että mikä ammassa oikein vetää puoleensa. Tulin tänne 2011. Mä aloitin tässä kompostilla hommat ja se tästä kompostista vastaava brahmachari, eli munkki, oli siinä amman vieressä, kun mä menin darshaniin. Ja sit se vaan tokasi hänelle ammalle, että hän työskentelee kompostissa ja on entinen olympiauimari. Niin sit amma vaan tokasi siihen, että no, nyt se ui kompostissa. Vuosi 2005 oli oikeastaan semmoinen käännekohta mun urheiluuralla, että sitä ennen urheileminen oli iloa ja hauskanpitoa ja mä nautin siitä valtavasti. 2005 mä voitin EM-pronssia ja siitä eteenpäin uinti oikeastaan rupesi tuntumaan semmoiselta työltä ja puurtamiselta ja se rakkaus katosi siitä ja se ilo katosi siitä ja aina 2008 olympialaisiin asti. Ja vuoden 2008 olympialaisissa mä tajusin vaan, että rakkauslajin puuttuu ja mä päätin lopettaa sitten. Matti Rajakylä päätyi äiti Amman henkiseen keskukseen eli Amritapurin asramiin Keralaan. Asramissa asuu 4000 ihmistä, heidän joukossa on myös useita suomalaisia. Muutamat heistä ovat Ammalle erityisen läheisiä. Amma aloitti halaamisen, eli darshanin, jo hyvin nuorena tyttönä osoittaakseen myötätuntoa kotikylänsä huono-osaisille. Poikkeuksellinen ja sopimattomana pidetty käytös herätti alkuun hyvin paljon vastustusta ja paheksuntaa. Amma jatkoi omaperäistä toimintaansa ja pikkuhiljaa hänet hyväksyttiin. Amman arvioidaan halanneen jo 33 miljoonaa ihmistä eri puolilla maailmaa. Koska muiden auttaminen on Amman keskeisin opetus, myös asramissa kaikki tekevät päivittäin vapaaehtoistyötä. Tämä on siis asramin kierrätyskeskus ja kompostointiosasto. Ja tämä on osa isompaa kampanjaa, Amman Amala Bharatam-kampanjaa, joka tarkoittaa Siisti Intia. Ja tämän tarkoituksena ei ainoastaan käsitellä asramin jätettä, vaan on myös jollain tavalla lisätä tietoisuutta siitä, että kierrättäminen on oikeasti hyvä juttu. Länsimaissa se osataan tehdä, mutta Intiassa ei vielä ihan täydellisesti. Lännessä Amma on kuuluisa halaamisestaan, mutta intialaiset tuntevat Amman erityisesti mittavista kehitysohjelmistaan, hätäavusta ja kansanvalistuksesta. Amma on myös perustanut yliopiston, jossa on 17 000 opiskelijaa. Länsimaalaisille seuraajilleen Amma on ennen kaikkea henkinen johtaja ja esikuva. The world is just very disconnected from something which we feel within, you know, that feeling of being cared for or that love or compassion for others. And in the US, a lot of people lack that. And when you come and you're traveling around India and you bump into the ashram or you meet Amma abroad and you feel, oh, I could, you know, develop this even further. I can, you know, have a disciplined, you know, spiritual routine so I can progress spiritually, or even a lot of people come for service, and that's more my orientation. I don't meditate every day, but I do love to serve. Even in the US, when I go back, I volunteer in elderly homes or in schools and stuff like that, and that I got from here. It's all about the service and helping one another. Amma on omistanut koko elämänsä palvelulle ja hänen olemuksensa oikeastaan huokuu palvelua. Ja sitten tämmöinen sisäinen taso, jolla Amma myöskin mun mielestä vaikuttaa, niin se on tuonut valtavan määrän itseluottamusta ja semmoista itsetuntoa hyvällä tavalla nimenomaan, että kohdata kaikki elämän ongelmat, mitkä eteen tulee, niin sanotaanko suoraselkäisesti. Amman kyky palvella ja auttaa testattiin, kun vuoden 2004 tsunami iski Amman kotikylään. Lähes 100 ihmistä kuoli ja tuhannet jäivät kodittomiksi.
Amman arvostuksesta kertoo se, että hänen 60-vuotispäivilleen viime viikolla kokoontui arviolta 500 000 ihmistä 80 maasta. Amma syntyi 60 vuotta sitten pienen kalastajakylään köyhän perheen tyttönä. Ja nyt me olemme täällä Suomesta asti raportoimassa hänen syntymäpäiväjuhliaan. Mistä tässä ilmiössä oikein on kysymys? Jollain tavalla Amma ymmärsi hyvin pienenä tyttönä, että hän oivalsi jotain tästä maailmasta, mitä me ei ehkä olla ihan kaikki oivallettu. Ja hänessä syntyi tämmöinen mieletön myötätunto kaikkea ja kaikkia kohtaan. Ja tämä halaaminen tuli hyvin nopeasti sitten osaksi tätä Amman käyttäytymistä. Ja ihmiset kokivat tosi paljon lohtua Amman luona. Ja tämä on sitten pikkuhiljaa kasvanut siihen, että tämä tavallaan myötätunto, mikä Ammasta luonnollisesti kumpuaa, niin se on levinnyt ei ainoastaan Intiaan, vaan ympäri maailmaa. Mä koen, että Amma on tavallaan se potentiaali, mikä kaikissa meissä on syvällä sisällä. Et se on sit meistä itsestä kiinni, että pystytäänkö me kaivamaan itsestämme se energia ja se halu tehdä asioita niin kuin Amma on halunnut tehdä asioita. Elikkä mä luulen, että se on hyvin pitkälti siitä kiinni, että me pystytään laittamaan se oma ego sivuun ja ajatellaan, että hei, mä teenkin tätä vaan nyt maailman vuoksi. Suomalaisia päivänsankari Amma kannustaa tekemään hyviä tekoja päivittäin. നമ്മുടെ ജീവിതമാണ് പിന്നെ എന്ത് സന്ദേശം അവരമൂല്യത്തിൽ അടിയുറച്ചൊരു ജീവിതമാണ് പഠിക്കേണ്ട കുറച്ച് ജനങ്ങളേ ഉള്ളു അവിടെ. പക്ഷേ അവര് സംസ്കാരത്തിൽ ഉറച്ചു നിൽക്കുക എന്നുള്ളതാണ് നമ്മുടെ ഉദ്ദേശം. അത് മാത്രമേ എനിക്ക് പറയാനുള്ളു. ഒരു ഏതെങ്കിലും ഒരു നമ്മുടെ ജീവിതത്തിൽ ഒരു ശ്രേഷ്ഠ ജീവിതത്തിൽ ഒരു ശ്രേഷ്ഠ ആകാൻ ശ്രമിക്കണം. ശ്രേഷ്ഠനാകാൻ ഏതൊരു വാക്കിൽ അല്ലെങ്കിൽ പ്രവൃത്തിയിലോ നമ്മൾ ശ്രേഷ്ഠത വളർത്താൻ ശ്രമിക്കണം. പറഞ്ഞു അറിയാൻ മറ്റുള്ള നമ്മൾ സ്വാധീനിക്കുന്നുണ്ടല്ലോ. അവരുമാർ നമ്മൾ നടന്നു പറയാണ്ട് അവരുമാറിൽ നമ്മൾ മറി നടന്നു ഒറ്റപ്പെട്ട ദീപലക്ഷങ്ങളിറങ്ങിയാണ്. ഒരു വാക്കിലോ ഒരു പ്രവൃത്തിയിലോ ഒരു ദിവസം ഒരു ശ്രേഷ്ഠത കൊണ്ടുവന്ന് നന്നായിരിക്കും. അത്രയുള്ള mitä tulevaisuus tuo tullessaan Matti Rajakylälle? Mä en oikein osaa tuota tulevaisuutta hirveästi murehtia, mutta tällä hetkellä mä oon kauhean onnellinen ja tyytyväinen täällä. Mä oon ikään kuin oman paikkani löytänyt. Ja sen suhteen mä en tosiaankaan osaa murehtia. Että se, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, niin se on sitten isoissa käsissä. Aiotko palata kilparadoille? Tällä hetkellä tuntuu siltä, että en. Mä oon niin tyytyväinen ja onnellinen täällä, että mulla ei oikeastaan mitään syytä palata. Että ellei mä sitten täällä rupea harjoittelemaan, toi kompostin vääntäminen on mun treenaamista, mutta muuten ei ole kyllä mitään ajatusta, että mä palaisin. No entä jos Amma pyytäisi uimaan olympiakultaa? No sitten jos Amma pyytäisi, niin se olisi sitten, voisi olla vähän eri asia. Että kyllä mä sitten tietysti voisin jopa harkita. Äiti Amma muuten saapuu taas Suomeen vierailulle ensi lauantaina.